Joo, kokeillaan taas tätä näppäimistönkin pestyä. Mä en tiedä ulkoporta, mutta kaikki näppäimet jo liikkuu. Ja tuonne mulla on kaksi Keytronia ja Keytronia. Mutta paskaa pois, mutta tuo on kytketty. Kohta tuo pitäisi tulla. Tuo pitäisi jo pyörimään. Onko täällä valoa? Joo, niin tähän ei tule minkäännäköistä happia. Ei toimi, saada. Ei nuo, näet nuo valot tuossa, mutta eipä ne ole ennenkään mitään haitaa. Sen huomaa sitten kirjoittaessa. Saataan siinä mennä näppis pelkään. Kyllä pesu oli tänne. Hapettunut nuorka luonnollista. Sitten yhtään niistä mikään. Ei se yhtään mikään sitä. Siinäkin on Windows 95. Siitä ei tohon onnistua käynnistä. Mitä hienoa, vaan tuotaisi tätä Tomman vammanen kanssa. Se on sama kuin E. Joo, se tämmönen jo. G-kirjain. F-kirjaimessa tulee pelkkää viivaa. Aika vähän koko tuo rivi. Paino enterin, niin koko homma pitäisi. Painetaas tuota nuija. Painetaas tuota nappia, niin se nyt yrittää avata sitä, se lähtee pyöriin tuo. Ja nyt sä luulet, että se on auki. Älä puuttaa siltä. Vittu leivää. Ilman batteria tai minkään näköistä lämpöä pysyy tasassa 24 asteesta. Pikkasen nyt täältä ala-alta lämmittää. Halakia tuolla silmiä. Syttyykö 70% virtu palaa? Tietysti yksi. Puhdas sininen liekki. Puhdas sininen liekki. Ihana kärkkäisen. Lenaa jo enemmän mitä koskaan. Pitääpä testata tuota näppäimistöä. Se on ihan lämmin. Oi. No. Tuula syttyy ainakin. Ei kapsulokki toimia nämä. Scrollillakin se ei oo minkäännäköistä. Mä kempiöö.
Tuon verran vielä pitäisi lähettää videoita YouTubeen. Tämän lisäksi. Tämä lähettää ensimmäiseksi. Miki, how I love my Miki. Sieltä täältä E-kirjain toimii ja R-kirja ja T ja Y ja O-kirjainta painaa, niin tulee O9. Ja kun ysiä painaa, ei tapahdu mitään. Ja vielä tällä paskaa. Äästä ei tee mitään. Ööstä se meni ylöspäin. I-kirjain toimii. H-kirjainta kun painee tulee hy. Ja Y-kirjain toimii normaalisti. E-jäässä ei toimi. Onko se lähtö? Mitä kun pitää pohjassa piippaa tuolta? Z-kirja ja X toimii. Justiin niin, että ikään tarvittiin. P-kirjain toimii. M-kirjain toimii ja piste toimii. Viiva toimii. Lyöpä numlokki päälle. Numlokista nelonen tekee useamman tommosen yhdellä painalluksella. Viitosesta tulee viitonen. Kuutosestakin tulee viitonen. Seiskai tuoni. Kasissa kuuluu piippausta. Sitten kasia. Plussa merkki ei toimi, mikä miinus. Eikä toimi enterikään. Mitä vittua? Mitä? Jee, niin mulla toimii joku 5 kirjainta tästä koko paskasta. Ties, mutta ne muovilevyt vaihaat on. Ne on justiin samanlaisia. Mulla ei missä. Mutta mä oon pienempi ja hienomman näköinen. Mutta kun sitä muovia sitä ei voi kolovata. Katsotaanpa, että mitä tapahtuu, jos mä revin tämän näppiksen täältä vittuun. Selvänä hiirtäkää, missä on minun hiireni. Eli hiirtäkää. Vai olisiko se voinut olla, että se on tuo ollut pohjassa näppäimet? Tää kapsulakin näppäivi liikkuu. Ystävät nauraa, kun konsoli kuolee. Homotroni. Tuossa ei toimi numlokki. Niin.
aikamoiset häiriöt ja veti tänne. Tuli hiirikin näkyy ja se kivi liippaa. Videon nimeksi tulkoon näppiksessä oli virus. Iset saa. Mistä se lähtee? Control Auto B. Tuo siitä, että se oli vettä aika lailla vielä täynnä. Hän saattaa... Ai... Mitä vittaa? Please reinsert. Ja painetaanpa reinsert. Ok, ok. No. Paska tämä mun CD. Ihan ilman virkeä tässä. Joo, joo. Mun pitää laittaa YouTubeen lataa videoita kahdella koneella varmaan ja... Tyttömpä laitan lataa tämän ja tuomioita lähettää. Silleen se homma peliin.